No niin, ja hyvää kurmestavaa kaikille. Ja se on Konna täällä, a.k.a. Anton Jirout. Vetäsi just kahvin naamaa. Mulla on tossa mun intra-workout sekoitus, shakeki valmiina. Olisi tarkoitus mennä katolle treenaamaan, täällä on pikkusen kuuma, mutta ei anneta se häiritä. Eipä voi valittaa, sen takia täällä Espanjassa asutaan, että saa olla auringossa enemmän. Ja monia teistä varmaan nyt tämän meikäläisen paluun jälkeen kiinnostaa, missä mun nostot huittelee. Ja no, tämän videon jälkeen toivon mukaan on parempi kuva siitä, missä ne menee. Että niin kyllähän tuossa nyt tuli toki korona-aikana pitkä tauko ja nyt kun tuli toi comeback, paluu takaisin penkkiin, niin sen jälkeen tuli useampi loukkaantuminen, missä meni sitten jonkun aikaa palautua. Nyt ollaan suurimmaksi osaksi niistä selvitty. Ainoastaan vaan toinen latsi enää oikeastaan vihottelee pikkusen, mutta ei aina tosiaan eritä toivon mukaan hirveästi. Ei tuossa päivän liikkeessä, kyykyssä ja penkissä ja maastavedossa hirveästi haittaa. Levonvedot on sitten semmonen, mitä mä en oikeastaan nyt tällä hetkellä voi tehdä. Täällä on ihan saakkelin kuuma. Meikällä palaa jalat. Mä näytän kohta, minkälaiset viritykset tehdään tonne. Tai pyritään tekemään. Eli tossa näette, mä tykkään olla paljon jaloja, jos vaan suinkin mahdollista. Mä en tykkää kengistä. Koska fuck kengät. Tonne mä oon laittanut ison varjon valmiiksi. Tonne alla olisi tarkoitus sitten yrittää selvitä, tehdä vähän maastavetua. Aloitetaan sillä, että tehdään penkkiä. Ja sit saattaa tehdä vähän muita hilavitkutuksia siinä myös. Mutta tässä näin, tän alla pyritään treenaamaan ja selviytymään. Ja tossa mä treenaan normaalisti, mutta mulla ei ole siinä varjoa viritettynä, niin katsotaan, jos tehtäis tässä. Mä välttämättä tää tuo erikseen mattoa. Mä veikkaan, että tää feikki nurtsi tässä näin pehmentää sen verran paljon, mä uskallan tässä tehdä mavea. Että tosiaan kuitenkaan alakerran naapureita, että siinä on meidän oma kämppä tuossa alapuolella, niin ehkä se kolinakaan ei hirveästi haittaa. Mutta joo, ruvetaan virittelemään tähän välineitä. Eivataan tää helletuoli tuosta hemmettiin. Ja aletaan tekemään. Noniin. Siinä on meikäläisen viritykset. Siellä on ensimmäinen varjo, mikä alla mä treenaan. Toinen varjo, minkä alle tulee kamera, millä mä kuvaan, koska muuten se ylikuumenee ja sammuu. Mä roudaan täältä meikäläisen vajasta. Täällä on meidän painot, painolevyt. Täältä pikkuhiljaa välineitä sitten täältä muiden romojen keskeltä. Ja roudattaa. Ja maa on kirjaimellisesti laavaa, joka tarkoittaa sitä, että ilman näitä tossuja, vaikka treenaa ilman tossuja, niin ei voi kävellä tässä. Kaikki mitä aurinko koskettaa, niin siinä palaa jalat kirjaimellisesti. Anyway, wish me luck ja ruvetaan lämmittelemään ja aloitetaan maasta vedolla. Jes, elikkä viimeinen lämmittelysarja, tai sarja 11, mä en tykkää tätä pidempi, mä teen lämmittelyt sitten erikseen, muita liikkeitä. Voidaan tehdä sitten erikseen jossain vaiheessa videon niistä lämmittelyistä, mitä mä teen, mutta siis noin 175 kiloa, katsotaan miltä tuntuu, vähän lantio tuntuu siltä, että ei hirveästi pysty tekemään, mulla on lantiokaan ennen sumokaan ongelmia, mutta aina jossain vaiheessa tulee. Nyt mä teen kaksi kertaa viikossa maaliin, kun mä yritän saada tulokset mahdollisimman nopeen. Tai no mahdollisimman nopea, rauhassa kuitenkin takaisin, missä ne on joskus ollut, niin meinaa vähän ärtyä, niin pitää jossain kohtaa ruveta tekemään kerran viikossa maaveja sitten. Ja mä ajattelin, että mulla oli tarkoitus tehdä pysäytyksellä. Viimeksi tehtiin 185 ilman vyötä, 15 stopilla. Niin mä varmaan teen touch and goalla nyt, koska se on vähän niinku lantioystävällisempi mulle. Se maastavedon lähtö on ehkä se, missä kaikista eniten tuntuu lantiossa, niin senkin takia varmaan se touch and goalla. Katsotaan, miten kevyesti tuosta 75 kiloa liikkuu. Jos se on tosi kevyt, niin sitten varmaan voidaan lisää vähän levyjäkin tuohon, mutta rauhassa mennään edelleen. Ja joo. Eilen tuli nautittua rehellisesti sanottuna muutama lasi viiniä tuossa vapaa-päivänä striimissä. Ja ei nyt sillä tavalla, että mikään krapulla on tai mitään, mutta ehkä sille vähän huomaa pienenä väsymyksenä. Aina mulla on näitä tekosyitä tässä. Nyt loppu tekosyyt ja nyt rupee tekeminen. Ei muuta kuin hyvät biisit pauhaamaan. 175 kiloa, sit lyödään 185 kiloa. Siihen katsotaan mitä tuntuu, katsotaan kun lyödäänkö lisää painoja. Ja sitten tehdään päätyösarja.
No niin, mä päätin iskeä. 190 kiloa kuitenkin tankoa. Jos mä saan pidetty tekniikka hyvänä, tanko lähellä lantiota, pystyasento, keskivartalo tiukkana ja työntävä oikeasti jaloille, niin mä veikkaan, että tää on ihan ok. Ok mun lantiolle. Eikä vähän pitää lämpötä vielä tehdä hip airplaneja tai lantiolentokoneita. Mikäkään helvetti se suomalainen nimi on. Hip airplane kuitenkin liikkeenimi, se missä ulkokiertoa tonne meidän lantioon lämmitellään ja aktivoidaan ennen näitä, etenkin näitä leveillä asennolla tehtyjä liikkeitä, niin kuin vaikka kyykky leveillä asennolla tai sumomaasta veto. Todella jees. Joo, päätyösarjasta 90 kiloa tangossa, ilman vyötä tehdään. Isoin paino, mitä mulla on ollut maastavedossa varmaan sitten Pärnussa asumisen aikojen jälkeen, eli kauas sitten on nyt aikaa, 1,5 vuotta. Ei ole tullut tehty oikein mitään korona-aikana, muuta kuin kehon painoilua ja sitäkin aika huonosti, niin katsotaan mitä tuntuu. Mä ajattelin tehdä ton kuoletuksella, jos vaan suinkin onnistuu. Jos tuntuu siltä, että lantio meinaa kuolla ekalla toistolla, niin sit mä teen touch and goalla, mutta jos mä saan 3 toistoa kuoletuksella tänään, 190 kiloa, niin mä oon ihan tyytyväinen siihen tältä päivältä. Mä yritän olla repimättä loppuun asti, koska mä pelottaa, että näin tauon jälkeen, jos lähtee liikaa repimään heti, niin sitten voi käydä hassusti. Ja loukkaantuminen on viimeinen asia, mitä mä haluan tässä vaiheessa kokea. Elikkä tee vähän lämmittelyä tässä ja sitten ruvetaan tekemään. Wish me luck! Jännä homma tapahtui taas tossa noin, mikä tapahtuu mulla aika usein näissä, kun meikä tekee. Eli viimeinen sarja tuntui parhaalta tuolla meikän lonkasta lantiossa. Ja varmaan se jotenkin keskittyy eniten siihen keskivartalopitoon ja työntämään jaloilla ja vetoasentoon. Toki toi kuormahan on mulla nyt vähän liikaa tässä kohtaa, mutta mä luotan siihen, että ensi kerran kun lyödään sama 190 kiloa tohon, niin se kevenee. Yllättävän hyvin se liikkuu. Sanoisin, että pikkusen tekniikan kustannuksia pitäisi päästä vähän pystyppään asentoon, että pääsee työntämään enemmän jaloilla, mutta mä työstän sitä. Mä varmaan jatkoskin teen noin päätyösarjat tuolla 190 kilolla. Kauttaan sitten, kun ollaan siinä 10 kohdalla, ruvetaan lisää painoa. Ja toivon mukaan taas sarjapainot nousee sinne 200 plussaan nopeasti ja päästään sitten lähemmäs tuota vanhoja lukemia. Mutta mä tässä mietin, että mä tykkäisin tehdä vielä lisää sarjoja maastavedossa. Ja mitä mä tekisin, niin volumia pitäisi saada lisää. Mä mietin, että jatkaks mä tuolla sumolla vai varaanko mä vetän normimaastavedolla. Sitten nämä loppusarjat tässä näin. Spesifisyys olisi aika tärkeetä, mitä tulee sitten tähän, jos mä haluan tässä oikeasti kehittyä tässä sumossa. Eli toistoa pitäisi saada sisälle. Eli mä varmaan, hittolainen, vähän vaikea päättää. Siis tuo lantio on niinku tässä näin se, että pitäisikö mä antaa lantio vähän levähtää, mutta toisaalta tuntuu aika hyvältä, niin ehkä mä kokeilen seuraava sarja vielä sumolla. Tiputetaan ihan reilusti painoa tohon noin, eli 190 varmaan 160. Kokeillaan vähän sillä muutama hassu toisto, että miltä se tuntuu. Ja kyllä se on kuulkaa semmonen homma, että tiputetaan taas 140 ja tehdään pari sarjaa normimaasta vetoa ja siirrytään tekemään penkkiä, ei toi. Joo, lonkkaa vähän mitä on, että semityytyväinen päivän, meidän sanotaan saldoon kuin tulokseen. Ihan jees liikku, pienestä voimattomuuden tunteesta huolimatta, tyytyväinen kisupeukku. Ruvetaan roudaa kamoja tähän ja lastaa penkkipainoa. En oo ihan varma, onko 125 vai 130 kiloa, kun mä lyön tänään tankoa. 125 kiloa tänään tankoon. Ja sillä tehdään toistoja niin paljon kuin se kivasti liikkuu ja sitten joka sarjassa sitten tiputetaan vähän painoa ja näin. Ei mitään, ruvetaan ruvetaan roudaa kamoja ja sit ruvetaan lämmittelee. We'll be right back.
Mutta eli penkki kulkee ihan ok. Siinä noin voimatasot se ei ole niin paljon tippunut kuin voisi kuvitella. Jotenkin noin kehopainon liikkeet on ylläpitänyt yllättävän hyvin. Yökkäinen punnerukset ja dipit ihan kehopainolla. Et aika nopea tullut tulokset siinä, tai tuloksia siinä takasi. Leuvavetoja mä en ihan uskalla vielä tehdä, niin mä varmaan viritän tohon jonkunnäköiset viritykset päästä tekemään kehopainon soutua, ja kun se ei tunnu ikävältä tuolla latsissa. Sitten kun niin mulla on tää oikea latsi alkanut vähän niinku kuntoutumaan, niin sit ruvetaan tietenkin tekemään leuvavetoa lisäpainoja tässä. Eli vuorosarjoin penkki, soutu kehopainolla, penkki, soutu. 4 sarjaa molempia ja sitten mulla on jotain muuta hilavuutvitkutuksia tässä. Katsotaan kuvaako tähän videoon ne. Suuri osa varmaan kiinnostunut just tuosta mun maastavedosta ja penkistä enimmäkseen, mutta jos teitä kiinnostaa nähdä niitä hilavitkutusliikkeitä, niin kirjoittakaa tuohon alas kommenttiosioon, niin mä tiedän, että teitä kiinnostaa ne. Ja voidaan joskus pitää ehkä hilavitkutusspesiaali, missä käydään vähän tarkemmin niitä apuliikkeitä läpi, mitä ikinä apuliikkeitä mä teenkään. Ja minkä takia? Nyt en oo ihan hirveästi apuliikkeitä edes tehnyt, kun mä yritän saada niitä nämä perusliikkeet eka takaisin, voimatasot ja sitten pikkuhiljaa mitä enemmän mä yritän rakentaa lihasmassaa itselleni tänne näin, niin sitä enemmän mä rupean tekemään noita hilavitkutuksia. Totta kai niitä on hyvä tehdä ihan niin lihastasapainonkin takia, etenkin noita unilateraalisia liikkeitä sun muita. Joo, pysyy lihastasapaino. Mutta pääsääntöisesti noissa isoissa moninivelliikkeitä, niihin keskityn ekoja ja mahdollisimman paljon energiaa ja apuliikkeet. Nimensä mukaisesti apuliikkeenä ja joskus ne jää kokonaan tekemättä, koska ne ei ole tärkeimpiä liikkeitä, mitä mä teen treenissä. Meikä yleensä kiinnittää tähän mun voimistelunaruihin toisenlaiset narut kiinni. Näette kohta. Ja sillä mä teen sitten noita kehonpainosoutuja. Se on aika, mitä mä sanoisin, mulle nyt tää latsiystävällinen liike, se ei tunnu ollenkaan pahalta ja tuntuu jopa, että se kuntouttaisi niitä. Aina kun mä oon varovasti edes yrittänyt leuvavitoja tehdä, niin ne on kipeytynyt pariksi päiväksi, niin se on jätettävä nyt kokonaan suosiolla pois. En tiedä, jos se ei lähde palautumaan, niin sit pitää varmaan käydä hieronnassa. Venyttelyä on kokeillut ja tommoista kuntouttavia kevyempiä liikkeitä, mutta jotenkin tää on nyt semmonen ongelma, mikä mulla tuntuu jatkuvan pidempään. Alaselkävaivat ja lonkkavaivat ja kylkivaivat, niistä mä pääsin eroon. Ja vasemman käden hermovaivat, mutta tää tuntuu olemaan vähän semmonen, mikä vaatii pikkusen enemmän työtä. Mutta hei, kuuluu juttu, kuuluu hommaan. Tai en mä nyt sano, että loukkaantumiset kuuluu tähän painojen nosteluun, mutta niitä tulee ennemmin tai myöhemmin, jos pitkään käytte symillä. Ja niistä pitää oppia kuntoutumaan ja ei pidä lannistua, pitää jatkaa tekemistä. Jeps, joo. Sitten jatketaan penkillä. Ja niin kuin sanoin, mä tiputan jokaisen sarjaan vähän painoja penkissä. Eli eka oli 125 kiloa, sitten ja saadaan kahdella puolella, sitten ja saadaan 20. Ja viimeinen sarja sitten 117 puolella. Tiputus ei ole suuri, mutta kun sä tiedät mentaalisesti, että sä tiputat painoa siihen, niin se tuntuu kevyemmältä. No varmaan sekin takia, että se on kevyempi, mutta se ei ole niin paljon kevyempi, mutta se on semmonen tuntuu toimivan mulla. Tämä reversipyramidi voi tehdä myös isompia pudotuksia, 5 kilo pudotuksia, mutta mä huomannut työntävissä liikkeessä mun ei tarvitse tehdä isompia kuin 2,5 kiloa. Tiputus jalkaliikkeessä 5 kiloa tiputus, ja sitten jos mä tekisin pystäriä, niin pystärissä voisi olla jopa pienempi. Mulla löytyy 0,5 kiloa painot tuolta varastosta, mitä mä käytän tosi harvoin, mutta niitä voisi käyttää tässä, jos haluaisi samanlaista reversipyramidia noudattaa, kuin meikäläinen tekee. Joo, ja koska mä näin tuosta äskeiseltä videolta tosiaan, että mulla persen nostosta vähän haluttua enemmän, vaikka kyseessä onkin runkkopenkki, niin mä haluaisin, että tietenkin se pysyy siinä. Niin mä keskityn näissä tässä tokassarjassa huomattavasti enemmän siihen, että se pysyisi siinä. Ja mä yritän työstää mun alasalan liikkuvuutta, mä oon tosi laiska ollut siinä, koska mä haluan luoda sitä kaarta mahdollisimman paljon tuohon. Mulla on pitkät syliväli, mulla on melkein 2 metrin syliväli, niin että jos mä pystyn vähän lyhentämään sitä nostomatkaa, niin se on ihan jees homma. Niin katsotaan, jos pysyy tässä paremmin. En mene lupaamaan mitään, mutta kokeillaan. Alright. Hei, pikkusen tuulee täällä. Mä en tiedä, mitä tää audio tulee kuulostaa, mutta toivottavasti ei rätise pahasti ja kuulette vähän, mitä mä puhun tässä. Mutta hei, joo, siinä olisi treenit tältä erää. Mulla on vielä nuo hilavitkutukset tossa, apuliikkeet siis tekemättä. Meikä tekee ne apuliikkeet ja taputtelee treenit siihen. Jos tykkäsitte videosta, niin muistakaa tykätä videosta. Seuratkaa kanavasta, että seurannut, tuunatkaa twitch.tv/konna, jos haluatte nähdä live-kontenttia meikäläiseltä. Ja kysymyksiä treeniin,
ruokavalioon, mentaalipuoleen, ihan mihin vaan liittyen. Jos koette, että voisi sopia tälle kanavalle kontentiksi, niin laittakaa kommenttiosioon. Ja meikä sitten vastailee niihin. Pyrin vastailemaan niihin. Ei muuta tällä kertaa. Konna kiittää, kuittaa. Ensi kertaa, moro!